IPK-hyökkäjä Henri Kivioja. Kausi on IPK:lta alkanut mallikkaasti ja itselläsikin on luistin liikkunut ehkä jopa hieman toiseen malliin kuin viime kaudella. Miten koet itse tämän alkukauden sekä joukkueen että omalta osaltasi? No tälle kaudelle ollaan, no viime vuonna tietysti oppivuosi oli ja paljon monelle uusi sarjataso ja tälleen näin, että nyt tiedetään mitä tämä vaatii tämä sarja ja ollaan valmiita tekemään töitä sen eteen sitten ja tulos on ollut sen mukaista sitten. Lauantaina Kankaanmonttuun tulee vieraiksi Nokia Pyry, suuri ennakkosuosikki ennen kauden alkua. Heillä on muun muassa valmennuksessaan liigakokemusta ja maailmanmestari Janne Ojanen ja pelaajistossaan yli 1000 liigapeliä ja Jussi Pesonen suurimpana tähtenä. Miten tämä tähtisikermä kaatuu lauantaina? No sarjahan on heille uusi, että Pesosella ei hirveän monta Suomen sarjan peliä ole vielä niin kuin esimerkiksi minulla on. Koen, että minä olen tällä hetkellä meritoituneempi tähän sarjaan kuin Jussi Pesonen.